niin, sitten olisi aamu ja kissa ulos. Kello 5. Nyt mennään ulos sitten. Säässä tuulee. Päivän. Noin. Hyvä. Vähän märkää näköjään. Ja aamut on tämmösiä mukavia. Nyt on lämmintä. Vettä on. On pimeä kello 5 aikaa. Huomenta. No, ihan niin kirkasta valoa. Hyvää huomenta. No niin. Täällä. Noin. Aha, saamaan itsemme. Noin. Niin, sit mennään. Noin. Hyvä. Huomenta sitten. Mitäs kuuluu? Mennään aamupalalle ulos. Tänään on teillä piikkoa hoitasi. Toi. Tudeksää sieltä. No niin, sitten mennään. Pieni pala nappasta sun. Upset. Arvas haluaa juosta. No. Niin, sitten olisi aamuvedet. Näissä on melassileikettä. No niin. Katsotaan. Hyvä. Nyt on kummallakin omat astiat. Noin. Tuikun. Arvaksen. Hyvin maistuu. Sitten kun alkaa nyt oikein kylmät kelit, niin sitten tulee toinen juotto päivällä. Vaikka niillä on toi juomavesi, niin armas on huono juoma. Kylmien säiden aikaa. Syyskylmillä ja pakkasilla. Ja sitten olisi tallin siivous. Ja täällä on sitten aarteita. Kiitokset illan puusta. Sitten täällä on matot rutus. Nää pitää
Ostan moimatat uudet tänne. Tähän osaan. Tässä sitä siivotaan sitten Airmaxin karsinaa ja sitten seuraavaksi on vuorossa tuikukarsina. No niin, sitten ois ruoka-astian pesu. Otetaan se täällä. Noin. Pestään tällä juomavedestä juoma-astia. Niin kuin näkyy, Armas ei juo paljon yöllä. Tää on aika pysynyt samana. Et sen takia sille laitetaan semmonen löysä velli yöksi. Saa lisää luotana kesä ja kevät, alkusyksyn siltä helppoa. Armaksen kanssa, että silloin se juo kyllä ihan hyvin. Vielä pihallekin ihan omaehtoisesti. Sitten kun alkaa tulemaan ensimmäiset pakkaset, niin sitten. Sitten alkaa huono juoma. Ja kaadetaan se pois sitten. Sitten olisi tuikukarsi. Täällä löytyy. Tuikulla on nyt välillä siististi ja sitten on välillä laitettu nukkuu niiden päällä, mutta suht niin samoissa paikoissa kakat. Ja onkin helppo siivota. Ja tuikulla on ollut kyllä vatsan toiminnassa ihan hyvä. Nyt kun on kuiva heinällä, niin ihan hyvä vatta. No niin, nyt kun mä oon siivannut täältä kakat pois, niin sit täällä on yksi pissapaikka. Tukku tekee aina pissaa. Ja mä en vie tätä lantalaan, vaan mä vien tän tohon pressun päälle. Mulla on siellä kasattuna pissaturvetta. Ja vaan se pissa sieltä typpejä. Niin tämän mä laitan tonne kasvimaalle. Sitten kun toi on kasvimaalta otettu kaikki pois ja käännetty, niin sitten mä laitan nämä pissaturpeet sinne. Ja näin ne tulee hyötykäyttöön. Nyt mä oon laajentamassa kasvimaata. Mulla on tuolla noita omehtuneita heinäpaaleja. Tulee sinne alle. Sitten sinne tulee turpeet ja mullat päälle. Mulla tulee albumaan kurkkua kyllä paljon. Myskikurpitsa ei onnistunut, vaikka se on levinnyt tuolla ihan kuin jokisen eväät, mutta yhtään myskikurpitsaa mä en ole nähnyt. Todennäköisesti se olisi pitänyt olla kasvihuoneessa. Ruusukaali on kasvanut korkeaksi, mutta ötökät söi sen, mutta muuten on kyllä tullut kasvivalta kaikkea paljon. Punajuurikka on vielä osa maassa, porkkanat, perunat ja talvikurpitsat kasvaa tuolla. Kesäkurpitsat ei ole tullut, mutta talvikurpitsat tulee. Kyllä hevosen kakalla ja lannalla ja turpeella saa hyvin kasvamaan. No niin, sitten olisi viimeinen tää, mä puhdistan näistä pölyistä pois näin harjaamaan joka kerta, kun on tehnyt tallin. Ja sitten joskus, sillä tällä mä oon nyt ottanut myös imurilla näitä seinämiä.
Tää on vähän semmonen tietysti, että se on turpeessa, niin ja meilläkin on tämmönen vanha tallirakennus. Vähän saa semmoista pölyä vähemmäksi ainakin omasta korvien välistä. Ei muuten. Se tahtoo olla, että osa hommista on ihan turhia ja tehdään vaan omistajan tähden. Mutta kun on oma talli, tehdä kaikkia hupsatuksia, mitkä nyt ei ole vahingoksi hevoselle. Mutta näin mä teen. Ja mä teen yleensä aamutallin siinä ennen 7. Nytkin ennen 7. Nää on huolettu sitten aina ennen tuossa elokuun vaihteessa huoltomaalla ja peseen talliin. Ja nyt alkaa jo näkyä, että kyllä täällä roiskeita riittää. Ainakin niin ajattelen, että tämä vähentää semmoista niin kuin kerran vuodessa tehtävää siivousta, että se ei ole niin sitten tullut liian aikaa vieväksi. Täältä nyt voisi alkaa vähän imuroimaan. Mä niin kuin itse ajattelen, että se vähentää sitä irralla olevaa pölyä. Tokihan teillä täytyisi olla ylhäällä on noin heinäpaalet, heinäpöly. Kyllähän täällä riittää pölyä. Ja sitten otetaan toi Armaksen puoli. Sitten on kohta Armaksen puoli. Myös putsattu täältä. Pahimmat pois. Kaikkea sitä ihminen keksii. Tässä mulla on sitten mäntisuopaa. Pestetään Armaksen astia, niillä menee toi ruokinta astia tänne kaukaan. Nyt on ylimääräistä. Tää kohta lähtee irti ja pitää ruuvata uudelleen kiinni. Nyt on hirveästi ötököitä. Ihan siis sairaasti. Armas kutisee niiden takia. Sitten olisi tuikuastia vuoro. En tästä suoraan syö, niin tänne ei tarvitse niin tasolla, mutta tää nyt on tämmöstä vähän ehkä niin sanottu välillä turhaakin työtä, mutta onpahan siitä. Sitten mä rupean laittamaan noi heinät hevosille. Ja mä yleensä kaiken melkein teen valmiiksi tässä aamutalliaikaan. Ennen 7 aloitan. Ihan sen takia, että on niin mukava se päivä viettää, koska mulla on itse asiassa 3 työpaikkaa. Niin, tavallaan sekin tekee sen, että kun tekee aamusta kaiken valmiiksi, niin illalla ei tarvitse siitä erikseen ruveta taas siivoamaan. Ja siinä sitten on vielä se karsinaiden siivous, kun sen tekee näin aamusta, niin talli ilma kerkii tuulettua hyvin. Eli nyt mä laitan hevoselle heinät. Tuikulle menee enemmän ja Armakselle vähemmän. Ja on hankkinut tämmöisen tarkemman mittarin. Mutta mä oon huomannut sen, että tällä kun laittaa sen mitä niin kuin laskevissa sanotaan, niin se on liikaa. Eli mä pikkusen vähennän siitä, mitä sen laskeltu heinätarve on, koska se näkyy Armaksessa. Armas on pienellä laitoskuilla ihan hitaasti, mutta se on liian pyöreä, vaikka se liikkuu hyvin. Ja etenkin jos on vähän vatsaoireita, niin silloin pitäisi olla tarkempi vielä niiden hevosen lihavuuskunnon kanssa. Ainakin itse yritän siihen, mutta Armaksen kohdalla on huomannut, että aika toivotonta. Mutta nyt on pikkusen tullut taas tulosta.
Katsotaan syksyllä kohden kun menee, että toivottavasti se vatsa kestää. Sehän siinä just on, että sen takia mielellä annetaan niin reilummin heinää. Halutaan välttää vatsaoireita, kun aina se vatsaoireet ei tule siitä saa riittävästi heinää, vaan siinä on ihan muitakin takana ja syitä. No niin, sitten on Tuikulle jaettu heinät, Armakselle ja viimeisenä olisi sitten Lakasu. Laitan nämä ovet kiinni. Sitten mä rupean lakasemaan. Sitten tää on lakastu. Ovi auki. Valot kiinni. Sitten olisikin, kun on heinät laitettu, putsattu käytävät, niin sitten iltavellin teko. Tässä on meidän tallevarasto. Täällä on myös polttopuita. Tää on ennen ollut tää osa, missä on polttopuut, niin tää on ollut sauna. Noiden tavaroiden takana on toi vesikauko tai astia, missä lämmittää pesuvesi. Ja tuossa vieressä on sitten ollut kiuas. Ja horni ja savupiippua ei oo putsattu. Eli tää ei oo käytössä enää meillä. Siinä on satulat, kuivaustelineet, loimet, nämä on kaikki pestynä. Sitten meidän melassit ja kivennäiset ja kalkkilisät, elektrolyytti, B-vitamiini. Sitten on biotiini, nyt on menossa toi hiekanpoistokuuri. Ja mä käytän tätä Evarilta ostettua Sandfixia, se on ollut hyvä. Ainakin näille hevoille. Mä annan hiekanpoistokuurin syksyisin ja keväisin. Tarvittaessa talvella, jos näkyy, että sille on ollut tarvetta, mutta aina pari kertaa vuodessa. Ja Armaksen kanssa pitää olla niin tosi varovainen sen antamisessa, koska jos sillä on ollut hiekkaa ja sille tuli viona hiekkaähkä. Ja sitten mä vien nämä ruoka-astiat niiden kaukaloon valmiiksi. Tää on niinku helpottaa niin paljon kaikkia arkiaskareita, kun tekee kaiken valmiiksi jo aamusta. Ja sitten tavallaan ei tarvitse niistä huolehtia sitten tässä. Tuikun ja sitten mä iltapäivissä siinä 4 aikoihin laitan pellit turpaamaan, annan juomavedet. Sitten kun tulee kylmät jaksot, pakkaset alkaa, niin sitten mä otan nämä peliastiat sisälle ja silloin laitan lämmintä vettä niihin. Sitten kylmillä talvikuukausina ne saa lämpimät shampoot ja lämpimät juomavedet. Mutta näin kun vielä on tämmöistä syyslämmintä, niin juovat vielä kylmää kaivovettä. No, kello on 8. Nyt mä käyn viemässä nää karsinasta tulleen. Kakaan tonne meidän lantalaatikko. Meillä on 3 lantalaatikkoa. Tää on vesivanerista tehnyt noin 2. Tässä mitkä näkyy. Ja ne on ollut tosi hyvät. Niissä nopeasti lähtee palaamaan lanta. Ja mä oon käyttänyt niitä omaan kasvimaalle. Ja sitten myös laittanut jakoon lähipuutarhureille. Ja he on käynyt sitten keväisin aina hakemassa pussit. Ihan ilmoitteeksi on saanut. Ja tossa on toi minun rakentama hieno lantalaatikko. Tosin nämäkin on minun rakentamia. Yhdessä kyllä Jarin kanssa, mutta tässä ihan yksin. Ja siltä se kyllä näyttääkin, mutta ihan toimiva. Tässäkin lanta lähtee palaamaan, mutta se pohjimmainen kerros, vaikka se on siellä alla, niin se ei olekaan niin paljon, se on aika tuoretta, mutta tuossa keskeltä tulee hyvin palannutta. Sitten mulla on tommonen pressu päällä. Meillä on nyt pari kertaa vuodessa meillä on tyhjennys, nyt tulee seuraava tyhjennys lokakuussa. Tää on ollut ihan kätevä, ei siisti, ei kaunis, mutta toimiva.
Ja meillä lannat tyhjennetään siltä, että me otetaan kottari ja laitetaan traktorin perään. Siinä on kuule fitnessurheilua. Sitten peitettynä sateita varten. Ja nyt sitten päästään antamaan kello 8 heinät. Kello 5 ne saa aamuheinät. Kello 8 ne saa sellaista pienet välipalaa heinät, kun kello 11 on seuraava heinäruokailu. No niin, sitten olisi heinäruokailu. Täällä meillä on tämmönen heinälaatikko. Ja sitten otan täältä pienen siivun heinää. Noin kilo annos. Annetaan se pojille. Tänne näin. Hyvä. Noin. Nyt niin kuin huomaa, että tää on tosi karkeata heinää tänä vuonna. Heinässä sulavuus on heikko. Sen takia meillä onkin tässä odottamassa viimevuotisia niittyheiniä, jos on hyvä sulavuus. Sitten mä ostan tätä pro-heitä, jolla saa myös sulavuutta nostettua. Sitten kun on joku kuiva heinää huonosti sulavampaa antamaan, se sopii nyt armakselle, tuikulle, mutta ei hyvin armakselle. Sitten on tarhojen puhdistus. Mä kuljen näillä tämmöisillä sankoilla. Ja käyn ensimmäisenä puhdistamassa metsätarhan. Nämä on käteviä toki, kun ne täytyy, ne on raskaita kantaa. Mutta kottikärryllä tietysti voisi mennä. Nyt kun meillä on toi lantalalaatikko niin täynnä, niin se on pakko sitten kipata näillä sankoilla. Sitten kun se on vähän tyhjempi, niin sitten voi käyttää kottikärryjä. Mutta mä tykkään tästä meidän hevosten metsätarhasta. Tuossa on tehty kivikkoa, siinä on syöty koivu vähän suojana. Vielä laitan sinne soraa päälle, mutta kyllä ne hevoset osaa varoa. Kuuluisat viimeiset sanat. Sitten katsotaan, missä kunnossa täällä on. Onko täällä kakkaa? Täällä ne on sitten enemmän syksyaikaan. Ja ei viime vuonna, vaan edesvuonna ne jyrsi näitä meidän mäntyjä. Ja syyksi löytyi kyllä heinä. Eli sillä oli kivennäisanalyssä niin paljon vajetta kaikista, lukuun ottamatta rautaa ja mangaania, jota yleensä aina suomalaisessa heinässä on riittävästi. Ja vaikka oli lannoitettu heinä, ihan hyvä heinä muuten. Ihan valkuaiselta ja sokerilta. Mutta tuossa lannoittamattomassa niittyheinässä on tosi hyvä kivennäisarvot. Ja sen takia mä rupesin sitten eläinlääkärin suosituksesta antamaan kalkkia enemmän. Hän ihmettelikin, että miksi mulla ei ole kalkkia ruokinnassa. Niin, yleensä sitä ajattelee, että saavansa heinästä riittävästi. Ei tarvita mitään muuta kuin heinä ja kivennä, mutta ei se aina näin ole. Ja nyt ei ole sitten puita syöty, mutta tässä on sitten toissa vuoden saldo. Ja tämän jälkeen mä olen lisännyt ihan kalkkia ja kattonut kivennäisanalyysit itse noista heinistä. Siellä on kakat. Täällä on 2 kasaa. Tässä on tuikun kasan isompaa palleroa. Ja hyvin mä oon viihtynyt omassa tallissa. Niin kuin mä tässä jo aikaisemmin sanoin, mä teen 3 työtä. Mä teen kampanjatöitä siltä, mitä niitä on. Täällä ollessa en ole paljon juuri mainostanut, enkä tehnyt pakiasiakkaat. Ja sitten mä teen myös lasten hoitotöitä. Meillä on viikonloppuisin 2 eri perheestä lapset hoidossa. Ja nyt mä oon aloittanut sitten henkilökohtaisena avustajana. Ja se vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta. Toki on fyysistä, mutta siinä työajat on sitten osa-aikaiset
Eli se on niin just, että saa hoidettua hevoset ja nämä liikutukset, koska mun mielestä hevosten pitää liikkua. Ei tämmöinen tarhaelämä anna riittävää liikettä. Ja sitten kyllä vaikka kuinka yrittää niin säännöstellä heinässä ja muussa, niin kyllä ne lihoo helposti, ainakin nämä meidän possut. Sitten onkin meidän katoksen vuoro. Tänne joutuu tuomaan nyt turvetta lisää. Mutta täällä on ystäviä kasoja. Noin, otetaan nämä pois. No niin, sit käydään laittamassa turvetta tänne. No niin, sitten on lisätty turve keskelle. Sitä kantautuu kyllä tänne aina ulos. Tässä ne makoilee. Jos makoilevat, mutta täällä. Nyt on paljon ötököitä, niin nyt viihtyy täällä sisätiloissa. No niin, sitten olisi vielä viimeisenä heinän haku tonne ulkoheinälaatikkoon. Täällä meillä on ylisillä heinävarasto. Nyt sillä on ton verran heinää. Ja maksimissa otetaan enää talvisin 44 paalia aina kerralla. Me ollaan pari vuonna otettu koko kausi, niin viime vuonna homettu niin paljon paaleja. Ja sitä ei nähnyt muuten kuin otsalampun valossa. Joo. Ne oli siltä niin kuin sisältä, ne olisi ollut vielä hyviä, mutta lähdettiin sitten tonne lampaille syötäväksi. Mä en halunnut ottaa riskiä hevosten kanssa. Niin kuin kuivaa on. Tää on nyt tän vuotista heinää. Viime vuonna heinä oli ihan tosi hyvää sulavuudeltaan. Nyt on varmaan semmoista aika heikosti sulavaa, tai onkin. Nyt kolattelen päätä. Taas näytetään täällä korkeampaa täältä. No. Ja sinne. 2 paalia. Noin. Heinät sinne. Tää on iso tää kuitenkin tää ylinen, mutta joo. Hyvin säilytystila. Tuossa meidän ulkovessa. Ja siinä olisi meidän heinät. Sitten mä otan täältä näitä heiniä tänne eteen, mitkä on jo avattu. Ja noin. Laitetaan sitten tuota heinäpaalit. Armas haluaisi heinää lisää. Se on kyllä semmoinen ahnutti. Tää on ollut hyvä tää laatikko. On sateelta suojassa. Mä en tarvitse sitten hänä yhtä erikseen tuoda. Näin. Tää riittää. Sitten sakset. Kansipää. Kello on 8:30. Nyt aamupuurolla. Kello 5 aikaa oli kahvit ja nyt on aamupuuro. Mitä Saarmas haluaa? Hieno höppä. Ja sieltä tulee tuikko. Tää pitäisi kohta taas sulkea toi päät. Mulla ei oo täällä kuule mitään. On pikkunen tämmönen. Ja sitten tuli tänne. Joo.
Nyt mä katon vaan vedet. Kello 11 aikaa on sitten heinä. Tänään mä liikutan tuikun. Armas on liikkunut eilen ja on liikkunut ihan hikeen. Mentiin ihan kiva ajolenkki. Armas liikkuu viikossa noin 3-4 kertaa. Tuikku 4-5 kertaa. Ja nyt me ollaan menty aika paljon enemmän tuossa piharadalla, kun on maataloustyöajat. Mutta nyt kyllä me mennään maastossakin. Tänään mennään maastoon. Niin, mennään tonne noin. Hyvä. Sitten olisikin hevosten 11 heinät. Kello on nyt 9. Ja pikkusen aikaisin antamaan, koska mä oon tullut lähteä tuikun kanssa maastoon tänään iltapäivästä. Nyt pitää vielä käydä niitä asioita hoitamassa. Joo. Sitten mä yleensä, kun mä menen, mä tarkistan ulkoveden. Siellä on riittävästi. Sieltä vähän hatturia. Sitten olisi taas heiniä antoaika. Noin. Aletaan sitten laittaa heinäkassia. No niin, Tuikku. Nyt tulee aamupäiväruoka. Mennään tonne. Sitten. Täällä on vähän joukossa vähän pehmeämpääkin heinää. Se on tosi karkeata tää tämänvuotinen. No niin, siinähän niille on syötävää taas. Ja hyvin tullaan toimeen. No niin, siellä vaan. Sitten olisi tuikun ratsastus. Päivälevolla tai tämmöisen vähän. Noin, lähetäänkö Tuikku? Otetaan tuolta toi sun toi. Terve. Otetaan naru. Noin, laitaanko tämmötä? Terve. No, hyvä. On tuolla sitten tätä. Noin, odota. No niin, mennään sitten. No, laitetaan tämä paikka. Hyvä, ota tuosta. No niin, tupa. Hyvä. Hienosti. Jaha. Haistaks sä vähän sinne? Hienoa. Hyvä. Ai, me lähdetään maastoon ratsastamaan. Siitä mä en nyt ota videon mukaan, mutta vähän tästä mutta hoidetaan ja laitetaan kuntoon. Sitten Tuikku alkaa olla valmis. Me lähdetään maastoon sitten. Ja semmonen
on tästä tunnin maasta, päälle 10 kilometriä reilustikin. Voidaan päästä nopeamminkin. Juostaan sitten. Noin. Hyvä. No niin. Nyt ollaan Tuikun kanssa tultu maastolta ja sitten puretaan vähän tätä pois satuloista ja vuutselta. Ups, ups. Noin. Vähän on hikoilu. Oi, hyvä. No. Noin. No niin. Nyt sataa vettä. Pitikin päästä noin hevoset tänne pihamaalle. Täällä ei paljon ole vihreitä, mutta sen verran kuitenkin, että saa vähän muutakin tekemistä kuin tyhjättää yhdessä paikassa tarhaa. Ja tämä niin kun annetaan olla täällä niin kauan, kun tulee tietysti kylmemmät säät. Mä laitan tämän portin kiinni. Pihaportin. Tässä on niin noin. Se on siinä 3-4 aikaa heinäaika. Niin ne saa täällä olla ja sitten annan vähän lisää heinää niille. En ihan sitä täyttämään. Kuitenkin sen verran löytyy vielä syömistä. Ja sitten laitan noin. Täällä on pudonneita omenapuita ja tässä on langat. Ja pääset tolle puolelle. Jätän niille muutama omena, mutta sitten näissäkin. No niin pojat, tuutteko? Nyt ei vielä loiviteta tämmöiseen sateeseen kuin kesäsade. Se on sen verran lämmintä. Kylvemmillä kun alkaa olla sitten. Ja siitä saa olla toivet, koska meillä on. No niin. Katsotaan minne suuntaan. Arvas näetkö, että omppuja on siellä? Mees vähän reippaammin muuten Tuikku syö ne kaikki. Joo, sinne. Hauskat reikat. No niin, omppuja. Hyvä. Sitten mulla onkin hevosten vesien laitto. Mulla on tässä tämmönen vesiastia. Tää on ihan kaivovettä. Laitan sitten noin puurot ja turhaama ja juomavedet. Tää on kuitenkin kylmää vettä, niin saa turvata ihan rauhassa. Jaha. Siellä on vähän syllyjumia ja melasia ja sitten siellä kivennäiset ja kalkit ja yleensä armas ei ole tätäkään määrää, mutta sitä pitää olla nyt. Sitten on Tuikun vuoro. Siellä syllyjumit odottamassa. Melassia. Raeleikettä niillä. Turpaat. Noin. Sitten vesi. Tänne pitää hakea vähän lisää. Tuikku juo yleensä noin 7-8 litraa yössä. Se juo hyvin. Sen puolen siitä ei tarvitse huolehtia. Tarhasta siivotut kakat. Laitetaan.
sateellakin tehtävä. Siellä on toi pressu päällä. Taas pressu pois. Siinä pitää. Nyt tuli saappaiseen vettä. Oi. No niin. Ihan. Ja sitten otetaan sakko sieltä. Mulla on heinät yltä, pitäisi tyhjentää ja pestä. Sinne päin. Ja meni. Sitten korjataan tuolta sitten. Aha, se lähti irti sieltä. Noin. Sitten laitetaan sitä. Näin, niin se tulee yli. Hyvä. Joo, meillä on siis sitten vielä täällä tallin puolella tehty tämmönen aitaus. Tää on tehty ihan sitä varten, että he vasta pääsee vihreälle. Tässä on nyt nää aitaketteistä pois. Ja se aitaus jatkuu tohon noin ja noita on siirreltäviä. Ja sitten meillä on täällä aurinkokennolla toimiva akkupaimen. Ja tämähän tarha jatkuu tonne metsään. Voisin näyttääkin tätä. Eli tää on ihan sitä varten, että ne on ollut tässä jo. Nyt taas vihreä saa kasvaa. Ja tää on ihan sitä varten, että ne pääsee vihreälle nyt mahdollisimman pitkään ennen talven tuloa, koska se talvi on sitten pitkä ja epämiellyttävä ja tylsä, koska silloin hevosta ei pääse tältä laiduntamaan. Täällä niitä on sitten tämmönen metsätarha. Mä tykkään tästä. Mä siivoon kyllä aina täältä myös kakat pois, ettei mene pohjapilalle. Tää on tämmönen kiva sitten, kun taas vähän toi vihreä kasva, niin ne saa tulla tälle puolelle. Niin on vähän syömistä. Tällä pyrin sitä pitkää syyskautta pidentämään, ettei ole. Kun tulee se marraskuu, niin sitten kaikki on mudassa ja joutuu olemaan pienemmällä alalla. Sitten tää tarha on pitkä. Se jatkuu tonne ylös metsätarhaan. Ja siellä on mäkiä. Sitten meillä on toi rinne. Ja sitten tässä on tää ruohopääty. Tämä voisin nyt kyllä sulkea niiltä pois käytöstä, koska nyt tulee sadetta. Tää on muutenkin muuta. Se pääsee, ei tarvitse talloa sitä koko aikaa. Eikä tältä mä pikkusen näitä rajaan tätä pois, niin se pysyy sitten paremmassa kunnossa. Nythän se on mennyt ihan tuohon mutalilluun, mutta tavallaan ei mene ihan täysin. Tää on sitten kiva kesällä, kun saa vähän valikoidusti vihreä tuolta. Tää on vähän kirja, laittaa se tohon. Tää voi ottaa pois tätä. Näissä ei ole sähköä. Tässä väliaidassa. Ja sitten meillä on tää piha-alue. Menee tonne kärrysaunan taakse. Sinne ne pääsee. Ja tässä piha-alueella ei ole sähköä. Mutta ne on pysynyt ihan hyvin.
Toki Armas tänä kesänä karkasi tuosta pihaportin kautta ja sen takia on laittanut vihreitä lanarut. Ja täälläkään ei paljon enää ole syötävää, mutta se, että ne saa vähän laidunta, niin se on mukavaa näin. Kun sen huomaa se viihtyy, niin sieltä nyppii pikkusen mitä löytää. Paikoitellen löytyykin syötävää, mutta saavat valikoja. Nyt on tämmönen lämmin sade, niin en loimita. Niin, sitten voisi laittaa heinää. Nyt ne on tullut vihreällä ollut, niin ne pääsee tänne sitten omaan tarhaansa. Ja lähdetään sitten vierailulle. Ennen kuin tulee ilta, niin niillä on vähän tekemistä täällä syömistä. Ja nyt toi on suljettu. Ja siivota sit toi tarha. Nyt mä en tätä mittaa. Mä laitan vain tämmösen nipun, koska ne on tuolla vihreällä jo ollut, niin ei saa täyttä määrää heinää. Armas! Tule! Sieltä. Mä laitan ton portin kiinni sitten, niin ei tänne enää tarvitse tulla. Olitte vähän aikaa täällä. Noi, laitetaan tää kiinni. No. Noinikkaasti. Sitten. Noin solkku. Noin. Ja sitten tosta noin. Hyvä, saatte syödä siellä. Ei mennä Armas sinne, ei. Pop. Kun ei me lähdetä minnekään täällä. No, pikkusen sitten lisää. Pieni nippu. Kun me mennään vähän pidemmälle kotoa, niin sitten mä laitan aina tää varaston ovi kiinni. Oikein ollut valmiiksi kiinni, kun saa iltaa varten. Sitten tehdään vielä tarkistus. Että kaikki on valmiina iltaa varten. No ei taas niin kummallekin. Vähän pientä purtavaa sinne, kun ne tulee sisälle. Vedet on. Se alkaa olla hyytynyt tai tämmönen turvonnut. Sitten täältä. Siellä on Armaksella aika paljon vettä siinä ihan sen takia, että se tulee juotua sitten riittävästi yötä vasten. Koska se ei kyllä hyvin vähän yleensä juo yöllä muuten. Tämmönen makuvesi, missä on kivennäistä ja vähän melassia. Se maistuu hyvin. Eikä nyt on kaikki jo iltaa varten valmiina. Me käydään kyläilemässä ja tullaan sitten illalla kotiin. No niin. Sitten kello alkaa olla 8:30. Käydään viemässä hevoset sisään. Siellä jo tuikku höhöttää. No niin. Mennään sitten. Kovasti otetaan sisään. Tosta. No terve. Tuleeko tuikku sieltä? No niin. Mennäänkö sitten vähän märkätä?
No niin, sitten tuikku ensin. Joo. No niin. Sitten käänny ympäri. Hyvä. Hienosti. Tämä täältä. No. Sitten. Hyvä. Nyt mennään. Sitten odottaa. Prrrr. Noin. Hyvä. Ja sitten täällä. Vuorot. Odota. Odottaa. Hyvä. No niin. Sieltä. Noin. Sitten on Arvaksen vuoro. No niin, kohta päästään. Tuulee kovasti. Hyvä juttu. No niin. Noin. Tosta noin. Sitten suun. Noin on jo halu sisään. Noin. Sitten laitetaan tämä tänne näin. No niin. Mennäänkö me? Arvas haluaa juosta. Hyvä. Sitten mennään tänne. Siellä on puurot. Siellä on näkkäritkin. Hyvä. Laitetaan ovet kiinni. Onko hyvä? No. Hyvää yötä pojat sitten. No. Valot kiinni. Näin laitetaan vielä tämä